Sirkus Taika-aika saa käyttöönsä omat tilat Rovaniemellä. Ensi syksystä lähtien Työväentalon sali on täysin Sirkus Taika-ajan käytössä. Toimintaa pystytään laajentamaan ja sirkusharrastajien määrä pystytään lähes kaksinkertaistamaan. Sirkus Taika-aika saa vihdoinkin kiinteästi vain omassa käytössään olevat tilat. Rovaniemen Työväentalo muuttuu sirkustaloksi, eli Taika-aika valtaa Työkkärin salin kokonaan syksystä lähtien. Tämä on ollut tavoitteena jo pitemmän aikaa. Vuosiin uskaltaa sanoa, että otetaan kaikki harrastajat sisään, ketkä haluaa tulla. Että nyt on tulossa uusia vuoroja, uusia välineitä, päästään kehittämään toimintaa aivan eri tavalla nyt. Rovaniemellä on tällä hetkellä sirkusharrastajia noin 130, aina paaperoista eläkeikäisiin. Laskeskelin tässä varovasti, että noin 230 uskota pystytään kasvattamaan, eli noin 100 henkeä lisää on se käytännössä se raja, mihin se sitten joudutaan vetämään. Tähän asti sali on jaettu muiden harrastajien kanssa. Se onkin rajoittanut toimintaa oleellisesti. Syksyllä sali aletaan laittamaan uuteen uskoon. Tähän lähdetään rakentamaan kiinteitä telineitä, eli sehän on se tärkein, että ei tarvitse koko ajan olla purkamassa muiden käyttäjien tieltä, eli tulee tiukkaa nuoraa, kiinalaisia tolppia, kiinteä permanto. Uusia harrastajia tarvitaan, koska vuokrakulut kasvavat tilojen myötä. Toisaalta toiminnan kehittäminen työ muitakin tarpeita. Totta kai ohjaajahan tarvitaan lisää, että tännehän on tarkoitus palkata sitten kuukausipalkkaisia työntekijöitä lisää, sitä kautta kun toiminta laajenee ja se rahoitus paranee. Niin se on myös tärkeä tapa kehittää sitä toimintaa, että palkataan lisää ammattilaisia tekemään tätä työtä. Tulevaisuudessa Sirkus Taika-aika näkynee myös Rovaniemen kuvassa paremmin, kun harrastajamäärät kasvaa ja näytöksiä pystytään järjestämään enemmän.